Hannelemättä naisten avoimessa sarjassa 6 heittoa kärkeen. Millä ajatuksilla lähdet toiselle kierrokselle? No, eilinen peli ei ollut ihan parasta, että rennolla pelillä koitetaan päästä parempaan tulokseen kuin eilen. Mikä eiliseltä kierrokselta jäi erityisesti hampaankoloon? Mitä lähdet parantamaan? No, tuolla oli pari väylää, millä tuli tehtyä vähän tyhmiä virheitä, että pelaa varmaa peliä, tyhmät virheet pois. Jenni Eskelinen, jos joku, niin sinä voit varmasti tätä aluetta ja tätä rataa sanoa kotiradaksesi ja olet varmaan tällä alueella viettänyt enemmän aikaa kuin kukaan muu tällä kisassa. Miltä tuntuu, kun kisahumu on kotikonnuilla? Hyvältä tuntuu ja rata on tuntunut aina aika haastavalta, mutta nyt se tuntuu jopa ihan mukavalta. Olet 3. sijalla naisten avoimessa sarjassa. Minkälaisella pelillä lähdet tavoittelemaan kärkeä? Hyvällä puttipelillä yritän parantaa sijoitustani. Mitä jäi ensimmäisestä kierroksesta päällimmäisenä mieleen? Erittäin hyvä alku. Se oli tosi hyvä ja loistava ja rento, mutta takaväylät oli haastavia, mutta jäi semmoinen fiilistä parantamisen varaan. Ja tänään päästään sitten pelaamaan naisten kärkiryhmän kanssa ja terävämpää kilpailua. Mitä odotat kilpakavereilta? Naisten kanssa on ollut aina tosi mukava pelata. Meillä on hyvä rento fiilis siellä ja odotan hyvää kisaa ja tsemppiä kaikille. Finnish Open naisten avoimen sarjan kärjessä on Henna Määttä. Miten on kisa mennyt? Ihan hyvin. Eilen tuli töpeksyttyä, mutta onneksi ei rangaissut liikaa. Sinulla on ollut tosi aktiivinen kisakausi käynnissä tässä. Miltä Finnish Openin rata on tuntunut? Mukavaa haastavalta. Aina löytää itsensä uusista paikoista ja pääsee keksiä uusia ratkaisuja. Minkälaisia tavoitteita on toiselle kierrokselle? Parantaa eilisestä. Mitä erityisesti haluaisit parantaa eka kierrokseen verrattuna? Alkukierrosta, että se meni vähän huonosti ja loppukierros oli sitten jo ihan loistavaa tekemistä itseltä. Joko mielessä pyörii ensi viikon SM-kisat vai onko ajatukset ihan vaan Finnish Openissa vielä? Keskitytään yhteen kisaan kerralla. Okei, tsemppiä molempiin, kiitos. Kiitos.